Ciao ja hyvää ystävänpäivää. Tänään mä teen teille tämmösen ystävänpäivä Q&A ja te ootte laittanut mulle kysymyksiä, joihin mä aion nyt vastata teille. Kuka oli mun eka paras kaveri? Mun eka paras kaveri oli Jebu. Ja se meni jotenkin silleen, että mä en niinku tiedä, onko mulla ollut silleen parhaimpia kavereita. Mun mielestä ne ei ollut niinku parhaita kavereita. Mulla on ollut kavereita, mut niinku paras kaveri oli Jebu. Se oli joskus vuonna 2001, kun me tutustuttiin parkkipaikalla. Kerro joku kiva muisto, minkä sun joku ystävä on tehnyt sulle. Varmaan yksi semmoisesta, mikä mielenpainukin, mistä mulla tällä hetkellä tulee, niin on se, kun Masa ja nää sanoo, että hei, lähdetään tonne stadiin käymään hakea joku niitten kaveri jostain Staceilta. Ja mä en tiennyt yhtään, mä sanoin, että okei, no mennään vaan. Ja sit kun me mentiin sinne autolle, niin sieltä tuli Jere, että se oli tullut niinku Kuhmosta asti stadiin. Ja sit se niinku tavallaan yllätti ja sit se tuli viikonlopuksi meille ja kaikkea. Se oli aika magea. Onks joku semmonen jäynä, mikä on jäänyt sulle mieleen? Ja tää oli perusteltu niin, koska kaikki tekee jäyniä. Ja niinhän se on. Kaikki tekee niitä. Ne voi olla pieniä, ne voi olla isoja ja näin. Niin varmaan just kyseisen Jebunkaan, niin me oltiin, en tiedä minkä ikäisiä, mutta oikeesti aika nuoria. Niin me mentiin Jebun naapurin lakanat repiin niinku sieltä pyykkinaruilta alas. Ja sit mä en tiedä niinku hypittiinkö me niitten päällä vai jostiinko me karkuun vai mikä siinä on. Mut me jäätiin sit heti kiinni. Ja me saatiin ihan kunnon puhuttelu meidän vanhemmilta ja sit meidän piti mennä pyytää anteeksi, että kenen lakanat ne oli ja ripustaa ne takas sinne. Se oli aika nöyrää. Onks mulla ja Emmalla ystävänpäiväsuunnitelmia? Niin ei oo mitään semmoista, mitä me oltais nyt varmaksi päätetty, että ei olla menossa leffaan ja en tiedä mitä tehdään, mutta jotain kyllä aiotaan tehdä. Ja ystävänpäivään liittyen mä bongasin tämmösen rakkauslaskurin. No mä näytän teille. Pistetään sinun etu- ja sukunimesi. Mikael Sundberg, Emma Mustajärvi. Mitä veikkaatte? Lasketaan prosentteja. 75%, oho, mä olin varma, että sieltä tulee 12. Aika hyvä. Mä muistan, kun jossain Irkkallerissa oli joskus tämmönen sälä, että siinä oli niinku rakkauslaskuri tai joku ihastussälä. Niin sit siinä pystyy kattoo. Niin jos te haluatte mennä kattoo teidän ihastuksien prosentit, niin mä heitän teille linkin tonne bioon, niin pääsette kattoo. Ja täällä on samalla näköjään tämmönen kisa, mihin kannattaa osallistua 31.3. loppuu. Alright. Ja by the way, jos te joskus bongatte näitä karkkeja kaupasta, niin kannattaa ostaa. Nää on ihan sikahyviä. Ja tän lisäksi mulla on teille pieni juttu. Mä tuun ylläpitää Haribon Instagram-tiliä tästä päivästä lähtien kuukauden. Totta kai mä tuun päivittää omaa Instagramia, ettei se siitä ole kiinni. Mut kannattaa käydä tsekkaa millaista settiä mä tuun heittää sinne Instagramiin. Mä heitän näistä kaikki linkit tonne alas ja tiedot, niin kyllä te löydätte. Jos mä voisin yllättää jonkun mun ystävän, niin kenet ja miten mä sen tekisin? Kyllä mä uskon, että mä niinku haluaisin yllättää just jonkun semmosen, kuka on yllättänyt mut ja saanut mulle hyvää fiilistä. Niin se olisi varmaan just tää Jere. Ja no se ehkä saattaa nähdä tämän videon, mutta se olisi joku semmonen, että tavallaan yllättäisin sen samalla tavalla, että se on niinku menossa jonnekin Kuhmossa ja sit mä yllättäisin sen jostain puskasta ja sit se olisi silleen, että jes mulla viikonloppu siellä kahdesta, ei suunnitelmia ja vois tehdä kaikkea. En tiedä. Onks mulla riitoi mun parhaiten ystävien kanssa? Niin kyllä tulee aina silloin täällä jotain kränää, semmoista väittelyä, joku aina ärsyttää toistaan ja se on semmoista, että meillä jätkin varsinkin, niin ei me olla vihaisia pitkään, me sovitaan se varmaan minuutin jälkeen. Muistaaks mä mun parhaiten kavereiden syntymäpäiviä ja toisia nimiä? Muistan. Mä muistan siis Jebun, Akin ja Masan toiset nimet ja syntymäpäivät. Mut itse asiassa se on varmaan aika lailla, että sit mä en muista kauheasti edes mun sukulaisten. Mä en äitin, iskän synttäreitä. Sori. Sitten oli muutama muuhun ja Emmaan liittyen. Kauan me ollaan oltu yhdessä ja mikä on meidän vuosipäivä? Mä en oikeasti tiedä. Mun mielestä meillä ei ole semmoista virallista vuosipäivää, mutta mä aina sanoin, että se olisi se päivä, kun mä tulin Aasiasta. Ja me ollaan siitä päivästä lähtien oltu jotenkin koko ajan yhdessä. En mä sit tiedä. Silloin mä tulin joskus kesällä. En mä varmaan tiedä päivämäärä. Aiotaanko me hankkia lemmikkiä, niin mä varmaan oikeasti haluan tosi paljon koiran, niin se voi olla, että me hankitaan koira. En osaa sanoa varmaksi, mutta semmonen karkeakarvainen mäyräkoira kääpi on semmonen tonne. Kummalla menee useimmin hermo? Mä veikkaan, että varmaan mulla. Todennäköisesti. Varmaan molemmilla menee aika paljon, mutta mulla ehkä sen takia, että en mä saattaa kysyä välillä jotain semmosia tyhmiä kysymyksiä ääneen, mitä se välttämättä, mihin se tietää itsekin vastauksen, niin sit mä oon silleen, mut ei siinä. Kiva kun katsotte tämän videon, viettäkää hyvää ystävänpäivää, koittakaa nauttia, tehkää vaikka yksi jotain, jos siltä tuntuu, menkää pelaa pleikkaa, ihan sama. Ja mennään seuraavalla videolla. Moikka!